eläkeuntia, tehdään 10 miesten puumäärää. Siinä radat 1, 2 ja 3 jäävät tyhjiksi. Radalle 4, Kimmo Viinamäki, Kemin työmaan uumarit. Rata 5, Santeri Leppälä, Kemin uimaseura. Radat 6, 7 ja 8 jäävät tyhjiksi. Ja tuon viimeisen verran jälkeen jäämme tosiaan palkinnot. Ja toimitsijoille on tuolla neuvottelu huomassa, eli pääkaavio ja mehuvuoro.